Miten käytännössä tätä asiaa sit voi lasten kanssa käsitellä esimerkiksi kouluissa? Mitkä on sellaiset käytännön vinkit tai työtavat ja menetelmät, joita tämän asian kanssa voi hyödyntää? No, hyvin monenlaisia tapoja tietysti, että lapset ja nuorethan paljon käyttää itsekin teknologiaa, niin kuin me kaikki tiedetään, ja tekoäly niin kuin näyttäytyy heidänkin arjessaan. Mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä tapa niin kuin ponnistaa tai lähteä liikkeelle siihen, että okei, että niin kuin minkälaisia tekoälyratkaisuja sinun arjessa on. Toki lapset ja nuoret ei välttämättä osaa erotella sitä, että onko tämä tässä laitteessa tai tässä ohjelmassa tekoälyä vai ei, ja onko tossa, mutta että tavallaan se tapa, millä itse niin kuin mielelläni lasten kanssa lähden liikkeelle, on se, että mä havainnollistan heille, että niin kuin, minkälaisia erilaisia taitoja tällä niin kuin tekoälyllä on, mihin kaikkeen se kykenee. Ihan konkreettisten arjen esimerkkien kautta, että meillä on puhetta tunnistavia laitteita, meidän puhelimet osaa tunnistaa meidän puhetta, vaikka joku tämmöinen niin kuin saneluapplikaatio tai muu vastaava, tai joku kasvofiltteri. Tavallaan näiden kautta päästään, ja heidän niin kuin arkikokemusten kautta päästään tähän käsiksi, että okei, tämä on, niin kuin, tää on niin kuin tekninen laite, joka on aika taitava. Se kykenee niin kuin näihin samoihin asioihin, mihin me ihmiset kyetään tunnistamaan ja luomaan ja suunnittelemaan ja päättelemään ja näin. Ja sitten päästään niin kuin keskustelemaan ehkä tästä, että no mutta eihän se ole niin kuin ajatteleva ihminen tuo laite. Miten se voi oikein niin kuin näin toimia? Ja sitten siinä voi muista ehkä niin kuin vähän tehdä valintaa sen suhteen, että kun on tämä, niin kuin, vähän tämä kahtiajako, että niin kuin on perinteinen ohjelmointi ja sitten tämä niin kuin tekoäly, koneoppimisen maailma, että niin kuin, haluaako tätä niin kuin vertausta tehdä, että jos oppilaat on vaikka ohjelmoineet aikaisemmin, niin tuoda tätä, niin kuin, että okei, se ei ole tämmöistä perinteistä ohjelmointia, vaan se on tämmöistä koneoppimista. Ja sitten tähän koneoppimisen ihan itse kokeilemiseenhan löytyy tosi hyviä ihan tämmöisiä niin kuin pelin ja leikin omaisia kokeiluympäristöjä ja sitten myös vähän tämmöisiä enemmän niin kuin projektityyppiseen tekemiseen liittyviä tai projektityyppistä tekemistä mukailevia harjoitteluympäristöjä, jossa päästään itse kokeilemaan, että koulutetaanpa tekoälyä, annetaan sille dataa, vaikkapa kuvia omasta ympäristöstä, että käytetään jotakin vaikka puhelimen tai tietokoneen laitteen verkkokameraa ja syötetään sille kuvia ja katsotaan, että minkälainen tekoälymalli sieltä sitten syntyy ja miten se toimii. Onko se hyvä, osaako se tehdä riittävän hyviä tunnistuksia, vaikkapa erotella tuolin ja laukun tai mitä tahansa ja sitä kautta tälleen niin kuin päästä käsiksi siihen maailmaan ja näkisin, että sitten mitä vanhempia oppilaita sitten on kyseessä, niin sitten voidaan alkaa puhumaan enemmän tämmöisestä niin kuin sosiaalisista ja psykologisista vaikutuksista, mitä sitten sillä on, että kun meillä on näitä tämmöisiä laitteita, vaikkapa meidän sosiaalisessa mediassa sitten, kun nuoret jossain vaiheessa alkaa käyttää enemmän sosiaalista mediaa, niin saattavat huomata, että okei, siellä vaikkapa heille tarjotaan jotakin sisältöjä. Tekoälyalgoritmi on oppinut, että he tykkäävät tietynlaisista postauksista. Nyt se alkaa tarjoamaan lisää sellaisia sisältöjä, tietynlaisia tuotteita esimerkiksi tai jotakin. Se on vaan niin kuin, että kone on oppinut sinun käyttödatastasi, että mistä sä tykkäät. Niin tavallaan sitten päästään pohtimaan näitä ehkä hyötyjä, ehkä huolia, ehkä intressejä, mitä tämmöiseen liittyy, taloudellisia vaikkapa tai muita. Ja sitä, että päästä siihen, että onko tämä hyväksi minulle. Ja miten mä oppisin itse ymmärtämään ja tulkitsemaan näitä laitteita, että onko ne toisaalta hyödyllisiä, käyttökelpoisia ja toisaalta miten mä oppisin elämään niiden keskellä silleen mahdollisimman ihan suoraan terveellisesti ja silleen kestävästi ja vastuullisesti. Mutta tämä on hirveän iso aihe, ja näitähän kehitetään koko ajan. Parhaita käytänteitähän ei vielä tunneta, kun tämä on niin uusi aihe, mutta koko ajan me mietitään ja ihmetellään, että miten tämä voisi vaikka OPSissa olla eri luokka-asteilla. Millaisia erilaisia oppimistehtäviä voitaisiin tehdä eri ikäisten oppilaiden kanssa. Tiivistettynä käytäntöön tuomiseen suosittelet siis sitä, että poimitaan sieltä lasten
arkimaailmasta joku kokemus, annetaan sille ehkä uusia käsitteitä, keskustellaan mitä sen tekoälykäsitteen takana on, sitten lähdetään viemään käytäntöön sitä asiaa, opettaa omaa mallia, katsomaan minkälaisia ulottuvuuksia siihen liittyy, ja sitten taas jatketaan, poimitaan jokin toinen ulottuvuus sieltä arkitodellisuudesta, vaikka sosiaalinen media, ja sitten lähdetään pikkuhiljaa siitä syventämään koko ajan. Kuulostaa erittäin hyvältä mallilta, tai yhdenlaiselta varmasti toimivalta mallilta. Kiitoksia paljon tästä silmiä avaavasta haastattelusta. Kiitos.